No terve. Töistä tuota tuli illan päälle ja tuota niin vaimo sitten tuossa soitti sen tuota Kuopiosta tulossa, niin vaimo sanoi, että siivot ja laitat saunan lämpiämmän tuossa, niin tuota et sua muuten pillua. Näistä no. Ainahan sitä sen verran voi tuota niin siivot tärrät, että vähän tuhverilta sua sitten illan päälle. Niin tuota, eihän siinä mitään. Laitetaan tuossa siivoushommat tuota käyntiin ja tuota niin illan päälle vähän tuhverohommia sitten. Vähän siinä niin karvakolomion kimpussa olla ja nännikkästi. Kylläpä passo. Tai seuraava päivä niin se on alkaa hyvin sitten ja kun illalla on vähän niin vähän karvatuhverilta otettu. Kylläpä kyllä. Näinhän se on. Mutta tuota, eikö tässä tämän kummasempia turinoita tähän iltaan. Että aina jotta koettu pitää päivitystä tuossa tehdä, että pysyy ihmiset kartalla. On vittumainen tippua siltä kartalta pois tuota, jos ei tiedä, että mitä tapahtuu teillä kippiässä, niin vittumainenhan se on, että kun ei, sitä ei tiedä silloin, että tuota niin sanotusti tutkalta navigaattorilta tipahtaa, niin eihän sitä tiedä, missä päästään silloin. Niin koetetaan aina vähän tuommoista päivityksen tynkeä laittu. Ei tässä mitään. Minä rupean tässä vähän sanahommia laittelemaan. Näin nikkästi. Sitähän ne tuo ihmiset tuossa on tuumailu, että kun tuossa kalassa niitä ahvenia, että kun ei ole vereistetty, niin kyllä me niitä sinä vereistettiin. Niin että se on aina kun se sankko heittää, niin ei me niitä heti ruveta tappamaan. Kun kalaa, siinä kun tullut sitä kallo, niin siinä ei aina jouva, kun se parvi on siinä, niin vähän vittumainen homma täällä kesken kaiken veljemmän, mutta kyllä se siellä aina joku niitä vereistää siinä kokkerikin. Mutta eihän siitä se enempää, että se on vain niin näin kuvia, näin tunne. Tätä.